Morjesta ja tervetuloa uuden videon pariin. Tässä on kovin niinku Islanti mielessä jatkuvasti, kun uusia juttuja suunnitellaan. Ja niin tääkin liittyy Islantiin tämä video. Tällä videolla lähdetään kasaamaan mun telttaa. Koska Islantiinhan ei riippumatolla lähetä leikkimään. Niin. Tarvi puista riippujankin turvautua telttaan. Ja mulla on Big Agnesin semmonen ultralight-teltta. Ja yhden yön on siinä nukkunut. Tein sen pääsiäisretken, niin siellä kävin yhden yön testaamassa. Mutta mä oon vähän askarrellut enempikin sen kanssa. Toki opetellut pystyttään sitä ja siinä on vähän omanlainen tommonen makuupussisettikin. Makualusta makuupussisetti, niin käydään sekin tällä videolla läpi. Mutta siihen se pyörän päälle menee. Ja tässä kohti tää ei nyt näytä miltään kauhean ultralight-setiltä. Eli mun majoite on tässä. Eli näissä on teltta, makuupussi, makualusta, Merinovilla yövaatteet. Ja katsotaan, onko mä sullannut näihin jotain muutakin. Ainakin on se maavaate, minkä mä askartelin kanssa tossa. Mutta pidemmittä puheitta, niin aletaan lyömään telttaa kasaan ja sit ja sit toki telttakepit ei mahu mihinkään laukkuihin. Et Big Agnesilla on olemassa myös semmonen bikepackin versio tästä, että ne menee niin kuin liki puolet lyhkäsempää, niin silloin nämä sais aika näppärästi menemään vaikka johonkin laukkuun. Mutta nämä pitkätkin kepit menee hyvin tuohon runkolaukkuun ilman mitään ongelmaa. Ja runkolaukussa mä myös pidän kaikki kiilat, niin ne ei sitten vahingossa repäise mitään laukkua, kun runnoo kamoja noihin sisään, niin ei repäise siitä mitään rikki. Niin ne on hyvä kanssa säilyttää erikseen. Joten pitemmittä puheitta, niin aletaan purkamaan vähän laukkuja ja katsotaan mitä kaikkea näihin on mahtunut sisään. Tämän köykäisemmän laukun niin mä sijoitan tuohon fillari eteen. Se menee hyvin tuohon etutarakalle. Ja katsotaan mitä tää on syönyt sisäänsä. Tähän väliin semmonenkin huomio. Nämä Ortliebin laukut on siinä mielessä ihan älyttömän hyviä, että näissä on ilmaventtiili täällä. Eli sä saat tosi hyvin kompressoitua kamat tänne, että sä et ilmaa säilytä mukana, etkä kuljeta mukana, vaan sä saat niinku puristettua sen kaiken ilman pois täältä. Ja sit sulkemalla tän venttiili, niin se pysyy vesitiiviinä. Tosi näppärä juttu toi. No niin, katsotaan mitä tää laukku on syönyt sisäänsä. No, sieltä tuli ensimmäiseksi se maavaate. Todennäköisesti mä jatkossa tuun tän laittamaan kans tohon runkolaukkuun. Niin pysyy hyvin siellä sit suorana. Ei tarvii runtuta sitä läjää. Täällä on näköjään vähän vaatepussukkaa. On varateepaitaa. Ja sitten on pitempi tämmönen lämpöisempi Rabin fleese. Ihan tosi lämmin, vaikka menee pieneen tilaan. Näin, se olisi tyhjä. Eli sieltä löytyi tää makuupussi. Tää on tämmönen kaksiosainen. Mä selitän sit myöhemmin, että miten tää homma oikein toimii. Ja täältä meiltä löytyikin lisää varavaatteita. Ei käydä niitä läpi. Joten avataan toinen pussukka. Ajatus on tässä ollut se, että tuolla edessä on niinku toi köykäsempi ja tommonen niinku makupussi, mikä ei niinku saa kastua.
Kun taas tää itse telttapuoli, mikä on täällä, niin todennäköisesti tulee kastumaan. Niin ne ei ainakaan sitten kastele sitä makupussia. Ja täältä löytyy makualusta. Tää on Big Agnesin myös tämmönen Rapid SL. Ja mä oon nääkin telttapalaset laittanut niinku 2 eri pussiin. Eli toisessa pussissa mulla on täällä toi päälliteltta. Eli jos se kastuu ja niinku tulee kastumaan, niin mä saan sen sit laitettua tänne eri pussiin, ettei se välttämättä kastele mitään muuta. Ja täällä toisessa vesitiiviissä pussissa mulla on sitten tää itse teltta. Noin. Ei muuta kuin aletaan lyömään telttaa pystyyn. Ja kaikkihan lähtee siitä, että laitetaan tää teltan kehikko kappaleet paikkaansa. Tää on ihan niinku semmonen, voisiko sanoa niinku normaali. Tämmönen vaan liitetään palaset toisiinsa. Täällä sisällä menee kuminauha, niin nämä niinku pysyy näppärästi kiinni paikkaansa. Ja tämmöiset ne on vähän niin kuin jokaisessa teltassa tänä päivänä. Käsittääkseni. Koska minähän en mikään teltta-asiantuntija ole. Tuolta vielä yksi. Näin. Ja näin meillä on tää teltan kehikko paikassa. Tää on tosi nopea pystyttää tää Big Agnesin telttakehikko, koska tässä ei ole toisessa päässä tää kaari. Ja muuten tää on niinku suora. Ja semmonen juttu, mikä tässä näitten tähän ultralight-telttailuun tutustuessa on tullut nyt uutena juttuna, että tuon teltan alla on hyvä olla maavaate. Kaikki lähti oikeastaan siitä, että mä olin viime pääsiäisenä siellä retkellä ensimmäistä kertaa tuolla setupilla ja vähän testailemassa, että miten homma toimii. Ja siellä sitten retken päällä tuli mieleen, että on tosi ohut toi teltan pohja ja mulla on ilmatäytteinen makualusta. Että tarviks mä jotain sinne alle? Ja ensiksi mä lähdin siitä, että joku solumuovipatja niin kuin sen makualusta alle. Mutta se olisi vähän niin kuin tosi isoja ne solumuovipatjat ja vie paljon tilaa ja näyttää vähän hassulta tuossa fillarin päällä. Niin mä unohdin vähän niin kuin sen ajatuksen ja minkä takia mä unohdin sen. Koska mä sain tietää, että sinne teltan alle kannattaa laittaa maavaate. Tämmönen niin sanottu footprintti. Ja mä tilasin tuolta erikoistukusta tämmöistä Tyvek-materiaalia. Toi ihan reippaan kokoinen, 210 x 150 senttimetrinen. Niin mä sain tästä ommeltua itse niin kuin oikein kokoisen footprintin tälle mun teltalle. Ja vähän niin kuin parannellumman version siitä. Koska mä sain ommeltua tänne niin kuin hienot lenkit ja laitettua tämmöiset sirkat, mihin mä saan hyvin noi teltan puolat laitettua kiinni. Niin lyödään tää kiinni nyt, niin nähdään miten tää toimii. Niin nämä sirkat on ihan älyttömän hyvät tässä kohti, niin saa nämä teltan puolat tosi hyvin laitettua kiinni tähän alustakankaaseen. Ja sitten vielä täältä päästä yksi. Näin. Niin, tässä meillä on koko komeus nyt. Elikkä telttakaari pysyy tässä nyt sitten kiinni. Eli tähän mun on helppo alkaa nyt sitten rakentamaan tätä mun leiriä. Elikkä leikitään, että nyt satais vettä. Niin mä laitan ensiksi tähän sen sadesuojan paikkaansa. Ja sit kun mä oon saanut sen viritettyä hyvin, niin sen jälkeen mä pääsen teltan sisälle.
ja laittamaan sitten ton sisäteltan paikkaansa. Eli jatketaan siitä, että laitetaan se päälliteltta nyt tähän kiinni. On tää pien semmonen Islanti-simulaattori nyt. En tiedä, voi olla, että Islannissa mun välillä tarvii myös tää laittaa kiiloilla kiinnittää kehikko maahan, ettei tuuli vie sitä mennessään. Ja samoin ehkä sitten tää päälliteltta, että saa jotain tehtyä. Niin, mulla on täällä toisessa päässä kyllä valmiina tämmönen karabiini, että mä saan tän tarvittaessa niin kuin fillariin laitettua kiinni, niin ei ainakaan karkaa sitten tää päälliteltta. Nämä on värikoodattu, nämä Big Agnesin teltan paikat, niin nämä keltaiset päät, niin mä laitan tänne telttapuoliin kiinni. Mä saan laitettua sen tonne niin kuin alas tukevasti ja toinen toiselle puolelle. Sitten täällä teltan sisällä on tämmöiset pienet taskut, mihin tää laitetaan tää keskipuola kiinni, niin se pysyy siellä hyvin paikassaan. Noin. Näin. Nyt meillä olisi toi päälliteltta siinä kiinni. Ja kyllä täällä tosissaan sen verran tuulee. Niin mä heitän tän kyllä nyt tän kiiloilla kiinni. Muuten tää lähtee lentoon tää mun leija tästä. Tosi tehokkaasti. Enpä oo ennen tätä tämmöisellä tuulella kiinni vielä laittanutkaan. Laitetaan sitä vähän maahan kiinni. Ei karkaa. No on hyvä nämä teltan sivut laittaa tosi tiukalle. Näin. Nyt se ei ainakaan siitä ole lähdössä ihan heti lentoon. Ja kun nyt on näin kova tuuli, niin mä laitan nämä kaikki tuulinarut kiinni tähän seuraavaksi. Ennen kuin sit päästään laittamaan sitä sisätelttaa. Noin. Vähän vaati askartelua ja opettelua tämmöisessä tuulessa, että sen sai laitettua. Että saattoi vaikuttaa pieneltä säädöltä, koska sitä se oli. Mutta joo, hirveästi sataa vettä. Ja nyt meillä olisi kiire päästä tonne sitten sisälle, että ei kastuta. Niin. Tästä saa oviaukosta heitettyä kaiken tarpeellisen tonne sisälle. Mitä siellä nyt sattutaan tarvitsemaan. Ja sitten päästäisiin tästä aukosta menemään sisälle sinne itsekin. Niin oltaisiin heti hyvässä sadesuojassa. Mutta että paremmin näette te, niin avataan tätä räppänää vähän. Tän saa hyvin käärittyä tänne ja tämmöisellä pienellä lenkillä täältä tän saa hyvin laitettua kiinni. Ja näin ollaan matalassa majassa. Tää hässäkkä on myös siinä mielessä ihan älyttömän hyvä. Eli jos ja kun käy sillä tavalla, että haluaa vähän suojassa laittaa ruokaa ja pitää taukoja evästää, niin mä voin pystyttää tämän leirin aika nopeastikin. Ja täällä teltan sisällä on sitten hyvä olla sateen suojassa kautta tuulen suojassa. Ja sitten tehdä ruokaa rauhassa.
Ja toki voi vaikka molemmat ovet sitten aukasta jossain käänteessä sitten ja ihastella maisemaa, mutta et sulla on kumminkin katto pään päällä. No niin, ja sitten meidän olisi tarkoitus saada tää. Mites päin tää nyt taas sitten on? Aina niin kuin jotenkin väärinpäin. Tuolla on yksi keltainen ja tuolla toinen. No. Eli nämä päädyt laitetaan tonne puoliin kiinni, niin päästään sitä mukaan vähän eteenpäin tämän sisäteltan pystytyksessä. Ja täältä saa suoraan klipsastua kiinni tän päälliteltan tähän alusteltaan. Ja samanlainen juttu tehdään täällä. Ja sen jälkeen vielä sitten tää jalko päätytään. Ja sit vaan aletaan napsuttelee sisätelttaa paikkaansa. Tässä kohti mulla on semmonen pieni viritys täällä, että mä laitoin tämmöiset pienet karabiinit, niin mun ei tarvitse täältä teltan katosta ottaa näistä taskuista tätä puolaa pois. Mä vaan voin suoraan tää karabiinin napsasta tänne kiinni. Tässä vaiheessa on hyvä tulla teltan ulkopuolelle, että saadaan tää sisäteltta kunnolla kiinni. Ja tännekin mä oon laittanut sisäteltan tähän naruun tämmöisen pienen kuminauhan. Niin se on silloin paljon joustavampi käyttää. Ja samalla saadaan vähän kiristettyä tota päällitelttaa vielä. Sama tonne toiselle puolelle. Ja olin jo unohtaa. Tässä footprintissä on myös tämmönen pie muoviklipsi, niin mä saan sen tähän alusteltaan kiinni laitettua. Niin sit se footprinttikin pysyy paikassaan tuolla. Noin. Se olisi sitä myötä ready. Eli sit päästäänkin tuon makualusta ja makupussin kimppuun. Mä luulen, että ne on vähän fiksumpi esitellä tuossa ulkopuolella. Tuo on vähän ahdas siihen, joten mennään pihalle välillä. Tää on tosi näppärä täyttää tää ja tyhjentää tää makualusta. Tässä ei kauaa nokka tuhise. Eli täällä on 2 tätä venttiiliä. Toisesta laitetaan ilma sisään ja toisesta pois. Tästä isommasta se laitetaan sisään. Ja tuossa paketin mukana tulee tämmönen täyttöpussi, mikä vaan napsautetaan tähän kiinni. Näin. Ja sitten vaan aletaan painelemaan ilmaa tonne. Tämmönen pien puhallus, kevyt puhallus tänne pussiin. Auttaa käyttämään sen tosi nopeasti. Ei kummonen hönkäys tarvii olla.
tämmöisen ilmatäytteisen patjan kanssa kannattaa olla jotenkin aika tarkkakin sen kanssa, että kuinka paljon sinne ilmaa laittaa. Riippuen tietenkin kuinka painava sä oot. Itse kun mä oon tämmönen 100-kiloinen jörrikkä, niin mä laitan tän aika täyteen, mutta en semmoseksi pinkeäksi. Koska jos sä laitat liikaa ilmaa sinne, niin se on liian kova. Että laita silleen sopivasti. Tarkka määrä. Ja sitten tää vaan napsautetaan pois ja laitetaan toi korkki siihen kiinni. Niin se on niinku sillä hyvä. Ja sitten meillä olisikin tää makuupussi. Tää oli vähän semmonen uudenlainen tuttavuus itsellä. En oo ennen moiseen törmännyt. Eli tää on niinku hyvinkin monikäyttöinen. Laitan tähän teksteinä vähän näitä lämpöarvoja, kun en ulkoa muista. Mutta tuonne Islannin retkelle mä otan nämä molemmat pussit mukaan. Eli mulla on niinku päällimakuupussi ja sitten mulla on sisämakuupussi. Mutta siis ensin aloitetaan tästä. Ja mikä tästä tekee niinku erikoisen on se, hetki vain, tää kiinnitetään tähän makualustoon. Koska mulla on ollut ne kerrat, kun mä oon niinku teltassa nukkunut makuupussissa, niin meinaa jotenkin aina niinku tipahtaa siitä, tai jotenkin se on niinku semmoinen hankala ollut. Niin mä odotin tätä niinku kuin kuuta nousevaa, tämmöistä ajatusta. Ja kun mä näin tän, niin mä olin jotenkin aivan myyty saman tien. Näin. Melkein. Ja täällähän nämä oli, ne lämpöarvotkin. Eli tällä pelkällä päällipussilla tämän mukaan niin mennään niin kuin +10 asteella. Ja sitten pelkästään tuolla innerpussilla, sillä punaisella, niin +2. Mutta yhdessä noin, niin -9. Täällä oli aika näppärän näköinen toi taulukko. Viskastaan tää tonne sisään ja katsotaan miltä se näyttää. Noin. Silleen pystytetään Big Agnesin teltta. Onhan tää vähän jännää ja uutta puuhaa, värkätä. Mutta kun tekee rauhakseen ja tekee tarpeeksi monta kertaa nämä jutut, niin kyllä sen oppii. Itse on tosissaan noviisi näiden telttahommien kanssa. Et jos sulla tulee jotain vinkkejä mieleen ja vähän neuvoja, että mitä mun kannattaisi tehdä toisin tässä teltan pystytyksessä, niin kerro toki. Mutta tää oli tämmönen mun majoitteen, Islanti-majoitteen Big Agnesin teltan esittelyvideo. Toivottavasti tykkäsit. Ja jos oot etsimässä ultralight-telttaa omille retkilles, niin mahdollisesti olisiko tää semmonen teltta, mitä sä etit. Ei tästä oikeastaan tän kummempaa muuta ole mulla sanottavana. Joo. Joten mä jatkan tässä retken valmisteluja ja pakkaan kamat taas takaisin tuohon pillarin päälle ja lähden kotiin. Niin toivottavasti tykkäsit videosta. Se on moro. Ja hyviä retkiä sinne tietenkin. Pysykää liikkeellä, pysykää ulkona. Se on moro.